No niin, tervetuloa kaikille. Me ollaan tänään kokoonnuttu tänne kasvatustieteellisen tiedekunnan Edutu-podcastiin, tämmöiseen monialaiseen podcastiin, jossa me keskustellaan aiheesta, miten saadaan heikentyneet oppimistulokset ja lukutaito paranemaan. Eli perusopetuksen oppilaiden kansalliset PISA-oppimistulokset on laskeneet lähes koko 2000-luvun ja me pohditaan tänään syitä sille, että mistä tämä oikein voi johtua ja miten me voitaisiin saada nämä heikentyneet oppimistulokset muun muassa lukutaidossa nousemaan, eli mitä pitäisi tehdä toisin. Mun nimeni on Eeva-Hanna Eloranta, mulla on ilo toimia tämän keskustelun juontajana ja mä toimin myöskin täällä kasvatustieteellisessä tiedekunnassa neuvottelukunnan varapuheenjohtajana. Mä oon myöskin kansanedustaja ja sivistysvaliokunnan ja tulevaisuusvaliokunnan jäsen. Ja meillä on täällä todella hyvät keskustelijat tänään paikalla. Meillä on ensiksi Eeva-Maija Niinistö. Sä olet Rauman normaalikoulun lehtori, eli toimit luokanopettajana itse, mutta myöskin tuolla Rauman opettajankoulutuslaitoksessa opettajaopiskelijoiden ohjaajana, eikö vaan. Ja sä oot erikoistunut erityisesti lukutaidon opettamiseen ja sulla on aika paljon vahvaa kokemusta siitä, että miten me voitaisiin vahvistaa sitä lukutaidon opetusta käytännön työssä. Mut mennään näihin sisältöihin sitten myöhemmin, eikö vaan. Ja Linnea Carson. Sä oot professori, lääketieteen ja filosofian tohtori, eikö vaan? Lääketieteen tohtori. Joo, aivan, kyllä. Ja sä oot jo väitöskirjassa käsitellyt ja tutkinut nuorusikäisten depressiota. Ja oot myöskin osallistunut muihin tutkimuksiin, jotka liittyy nuorten mielialahäiriöihin. Ja vuodesta 2010 alkaen sä oot ollut tuossa Finbrain syntymäkohortin toisena päätutkijana ja te olette olleet siellä erityisesti kiinnostuneita siitä, että miten aivot kehittyy ja lapsen stressin säätely ja tunne-elämä, mitkä tekijät siihen vaikuttaa. Joo. Eli siitä lähtökohdasta ehkä täälläkin sitten keskustelemassa. Ja sitten Vilhelmiina Saharinen, sä oot neljännen vuoden OKL:n opettaja, luokanopettaja-opiskelija ja sä oot myöskin tämmöinen järjestöaktiivi, sä oot Turun luokanopettajan ainejärjestö OPEXin varapuheenjohtaja. Eikö vaan? Vaan? Ja sulla on myöskin kokemusta käytännön opettajatyöstä, että oot aika paljon tehnyt sijaisuuksia. Joo. Ja sulla on vielä tavoitteena sitten jossain vaiheessa erityisopettajan pätevyys, mikä on aika iso tarve tänä päivänä. Kyllä, toivon mukaan näin. Näin, hyvä. Mutta hei, tervetuloa teille kaikille ja mennään sitten miettimään noita meidän kysymyksiä. Eli tosiaan, niin kuin tuossa alussa kerroin, niin nämä perusopetuksen oppilaiden PISA-tulokset, PISA-oppimistulokset, ne on laskeneet lähes koko 2000-luvun, itse asiassa vuodesta 2006 alkaen. Mistä te arvelette asiantuntijana, että mistä tämä johtuu ja mitä syitä sieltä taustalta voi löytyä? Eli todellakin niin heikkojen matematiikan osaajien määrä on noussut 2000-luvun alun 7% melkein 25%, eli joka neljännen matikan taidot on heikkoja. Ja heikkojen lukijoiden osuus, se on kolminkertaistunut 2000-luvun alun 7% 21,4%, eli yli viidennekseen. Ja tämän lukutaidon osalta tämä muutos huonempaan suuntaan on suurempi kuin koskaan aikaisemmin. Ja kun me kaikki tiedetään, että lukutaito on kuitenkin kaiken oppimisen ja jopa ihan yhteiskunnassa toimimisen perusedellytys, niin tällä voi olla todella isoja yhteiskunnallisia vaikutuksia. Mutta tosiaan, niin mistä te arvelette, että tämä laskusuhdanne johtuu? Haluatko sä Eeva-Maija aloittaa? No siihen on varmaan monia syitä. On paljon puhuttu näistä tukea tarvitsevien oppilaiden määrän noususta, inkluusiosta kouluissa luokissa. Ja musta tuntuu, että on niin kuin yhteiskunnassa on paljon sellaista asiaa, mikä ei ole järjestäytynyt. Vanhemmilla on kasvatustehtävä myöskin hyvin haasteellinen. Niin tässä on todella niin kuin isoja taustatekijöitä, mikä vaikuttaa sit oppilaan oppimiseen ja käyttäytymiseen luokassa. Mm. Entäs sä Vilhelmiina, kun siellä koulussakin oot jo opettamassa, niin mitä sä ajattelet tästä? No samalla linjalla kyllä täysin tästä, että ei ole mikään yksi tai kaksi asiaa, mitkä niinku tämän kaltaista ilmiötä selittää. Et kyllä uskon, että nimenomaan tämä digiaikakausi tai se murros siinä, että ihan kun ihan omakin koulupolkua miettii, niin ehkä siihen aika lailla omaan niinku yläasteaikaan sijoittuu se, että oikeasti kun ihan niinku suuri harppaus tapahtui tässä, että nykyään lapsilla ja nuorilla on digilaitteet ja niiden parissa vietetään aikaa ihan hurjan paljon ja samaan aikaan kirjan ja ylipäätään lukeminen on vähentynyt, niin kyllä mä jotenkin aika paljon näkisin, että sillä
digilaitteilla on osuutta varmasti asiaan. Vaikkakin paljon hyvääkin tuoneet, mutta myöskin niitä haittapuolia. Ja varmasti myöskin just, mitä sanoit, niin se jotenkin joku muutos siinä myös niin kuin kasvattamisessa, myös niin kuin kasvatusnäkökulmissa, mitä ihmisillä on. Mutta ei ole mikään ihan ehkä helposti vastattava kysymys niin kuin yksinomaan, että mistä johtuu. Paljon erilaisia syitä. Entä Linnea, mitä sä ajattelet, että mitä tässä on taustalla? No helppo tietysti ensinnäkin olla samaa mieltä siitä, että jos tässä olisi joku yksinkertainen selitys, niin tämä olisi jo ratkaistu, että sellaista tilannetta meillä ei valitettavasti varmaankaan ole. Mutta mä ehkä halusin kiinnittää huomioon tähän polarisaatioon, eli tavallaan, että PISA-tuloksista julkisuudessakin helposti puhutaan just sellainen vähän niin kuin ryhmätasolla, että PISA-tulokset ovat heikentyneet tai lukeminen on, lukemisen valmiudet heikentyneet. Mutta tosiasiassa, kun niitä katsoo niitä graafeja ja kuvaajia, niin kyse on nimenomaan polarisaatiosta. Eli tavallaan se, sinne on tullut niin kuin isompi joukko lapsia ja nuoria, joilla taidot ja valmiudet on heikot, ja se kuilu näiden niin kuin hyvin pärjäävien ja hyvin hyvien oppijoiden tai taitavien oppijoiden ja sitten näiden niin kuin heikommalla tasolla niin kuin valmiuksia olevien lasten väliin, niin se on kasvanut. Ja tämä on musta semmoinen, niin kuin, ehkä semmoinen, jota voisi vielä enemmän niin kuin puhua. Ja sehän on tavallaan tämä polarisaatio lasten ja nuorten maailmassa meidän yhteiskunnassa tapahtunut muutenkin ja lapsiperheiden osalta. Ja tavallaan semmoinen juurikin niin, että se ei ole niin kuin yksilön ominaisuus pelkästään, vaan kyse on myös näistä yhteiskunnan rakenteista. Ja sillä lailla niin kuin monella tavalla tämmöisen hyvä- ja huono-osaisuuden polarisaatiosta, joka musta se on niin kuin itse asiassa se olennainen asia näissä PISA-tuloksissa tai yksi niistä olennaisista asioista. Ja sitten ehkä toinen yleisteema liittyy just tähän digitalisaatioon munkin mielestä, että jos ajattelee sitä, että kuin hallitsemattomasti ja kyseenalaistamatta se on pyörynyt ihan kaikkien ihmisten elämään. Ja sitten se, että kun lasten ja nuorten aivot on vielä kesken kehityksen ja tavallaan se, että aivothan tottuu ja sopeutuu monenlaiseen, mutta että sitten se, että minkä kustannuksella se tapahtuu, se tottuminen sitten siihen digimaailmaan ja missä se digialusta ehkä on hyödyllinen ja missä se on ehkä jopa haitallinen, niin sen tyyppistä kriittistä tarkastelua ei käyty, vaan se vaan tapahtui ja vyöryi ikään kuin tsunamin tavoin. Aivan, ne vaan tulivat ja veivät sekä vapaa-ajan että oikeastaan joka paikassa. Joo, niin mitä mieltä te olette siitä, sä Vilhelmiina jo digiasian toitkin esille ja Linnea sinä myös. Onko teidän mielestä tämä nykyinen digitalisoitunut elämäntapa muuttanut meitä ja etenkin meidän lapsia ja nuoria, kun tosiaan siellä verkossa vietetään entistä enemmän aikaa? Sä oot Linnea puhunut paljon lasten ja nuorten itsesäätelytaidoista ja vuorovaikutustaidoista oppimisen kannalta. Voitko sä vielä syventää tätä lisää? Musta tuntuu, että tämä on semmoinen näkökulma, mikä ei ole aikaisemmin ehkä tullut kovin paljon esille. Joo, eli jos miettii niin kuin aivojen kehityksiä ja aivojen kehityksellisiä tarpeita, niin nämä välitön vastavuoroinen vuorovaikutus on ihmiseläimelle välttämätöntä, jotta siis opitaan taitoja, kielen kehitystä, kommunikaatiota. Mm. Koko aivojen kehitys lepää sen varassa, että toimitaan siinä ihmislaumassa. Ja se on niin kuin aivoille välttämätön ärsyke, se välitön vuorovaikutus. Ja siinä erityisesti sellaiset elementit kuin katsekontakti ja vastavuoroiset tunneviestien välittämiset, missä myös opitaan sitten niin kuin niitä taitoja ja valmiuksia. Ja nyt sitten tämä itsesäätely on tämmöinen käsite, joka tarkoittaa siis sitä, että ihminen pystyy joustavasti tilanteen mukaan sopeuttamaan omaa ajattelua, impulssikontrollia, tunne-elämän toimintaa. Ja itsesäätely on yksi niin kuin keskeinen asia esimerkiksi tarkkaavuuden säätelyssä tai keskittymiskyvyssä tai tämmöisessä ponnistelussa, jossa ei tule saman tien palkintoa ja niin edelleen. Ja nyt jos miettii vaikka pitkän tekstin lukemista, niin tavallaan se vaatii näitä kaikkia vähän tämmöisiä korkeampia aivotoimintoja ikään kuin. Ja nyt tiedetään tutkimusten perusteella, että nämä digilaitteet, niin ne ei ole niin kuin välttämättömiä näiden itsesäätelytaitojen oppimisen kannalta. Voi olla, että niistä ei ole haittaakaan, voi olla, että ne on viihdyttäviä, voi olla, että näin, mutta joka tapauksessa aivot ei tarvi sitä ärsykettä, mutta sen sijaan aivot tarvii tätä välitöntä vuorovaikutusta. Ja nyt sitten se, että jos se niin kuin salaa nämä digilaitteet, salaa meiltä itseltämme, vie sen kaiken ajan siitä päivästä, ihan että minuutteina, tunteina aivot ei saa tarpeeksi sitä välttämätöntä ärsykettä, vaan tulee tätä ei-välttämätöntä ärsykettä, niin silloin tavallaan se niin kuin nämä keskittymisen ja tarkkaavaisuuden ja ponnistelun ja tämmöisen motivoitumisen taidot aivoista, niin saattaa jäädä niin kuin
kehittymättömiksi tai kehittyä heikosti. Ja tämä on niin kuin semmoinen asia, että mä ajattelen, että se pitäisi niin kuin ymmärtää, että se välitön vuorovaikutus on se, mikä tarvitaan aina. Ja sitten meillä on erilaisia apuvälineitä. On ne sitten pedagogisia tekniikoita, joita opetellaan OKL:ssä, tai sitten se on joku digilaite, josta voi oikeasti olla hyötyäkin jossain kohdassa. Totta. Se on juurikin näin. Mitä mieltä sä oot, Vilhelmina, tästä? Mitä Linnea sanoi? No jotenkin, kun heti lähtee itsesäätelyn teemaa miettimään, niin itsesäätely ei ole mikään ihan helposti opittava. Täytyy se niin kehittyä jatkuvasti ja itsekin pystyy koko ajan opettelemaan. Me puhuttiin yhdessä seminaarissa oikeastaan tästä, että jos tällä ihan nuoren aikuisenakin, niin on oikeasti varsin haastava välillä niin itse säädellä sitä sen digilaitteen käyttöä. Että kävi ilme, että meillä monella niin on tapana ihan vaikka kun pitäisi opiskella jotain juttua, niin viedään puhelin niin toiseen huoneeseen. Ja sitten no yleensä onnistuu sitten pysymään se siellä, mutta ei se siltikään välttämättä helppoa aina ole pitää se siellä toisessa huoneessa. Jos miettii jotain vaikka alakouluikäisiä lapsia, niin miten heillä voisi olla niin vahva se niin itsesäätelytaito siitä, että pystyy viemään ja laittaa sen puhelimen pois ja olla katsomatta siihen. Että jos siihen ei niin tuu siitä aikuiselta sitä kannustusta siihen säätelyyn ja vähän niin sitä jonkinlaista pakkoakin, niin kyllä se hyvin koukuttava on se ja moneen niin vaikuttaa. Ja jotenkin ehkä just sitten, kun enemmän ollaan siellä digilaitteella ja somessa ja pelataan, sitähän paljon tehdään, pelataan pleikkaria ja sun muuta, sitten se jää se niin kuin vuorovaikutus vähäisemmäksi, niin kyllä se sanoisin, että näkyy kouluissa oppilailla. Että jos itsesäätelyä miettii, niin aika vahvaa semmoista, niin kuin, vahvoja niin kuin tunnepurkauksia tulee ja niin kuin helposti jotain niin kuin ristiriitoja ja niin kuin pienistäkin asioista. Että jotenkin olen miettinyt, että onko niin kuin pelimaailma jossain määrin, että välillä niin kuin tuntuu, että siirtyy ehkä ihan siihen niin kuin lasten arkiseenkin vuorovaikutukseen. Jotenkin semmoinen niin kuin somesta tuttu töksäyttelykulttuuri ja niin kuin semmoinen. Näitä olen ainakin itse pohtinut. Joo. Entä Seva-Maija, siinä sulla on pitkä historia, sä oot nähnyt eri luvuilla syntyneitä lapsia, nuoria kouluissa. Onko ne erilaisia? Joo, kyllä. Mun mielestä on just muuttunut siihen, millaiset mä ajattelin sun tämä pelimaailma-asiaa, niin töksäytetään asioita, semmoiset hyvät tavat, mikä on ihan inhimillistä ja ihmisille kuuluvaa, niin ne unohtuu. Että niin kuin just nämä peliroolit voi tulla liikaa, fakta ja fiktio sekoittuu, mitä pienempi lapsi kyseessä. Ja toi oli musta mielenkiintoinen, kun Linnea sanoi just sitä, että vuorovaikutuksen tärkeyttä ja sitä mä ajattelen, että kun on kuitenkin sitä digilaitet niin paljon, niin aivothan kuormittuu. Niin eihän ne, just nämä perusasiat, niiden asioiden oppiminen on sitten, vaikka se ei yleensä olisi, niin, mutta siinä tapauksessa kuitenkin ylitsevuotavaa vaikeaa mahdollisesti, vaikkei se olisikaan etenkään niin kuin maatis ponnistelu muuten sieltä oppilaalta tai ihmiseltä. Joo, Linnea, saisi lisätä tähän. Niin, mä voisin jatkaa tästä vielä, että jos miettii sitä koulumaailmaa, niin siellähän se opettajan kanssa ja se ryhmän kanssa se välitön vuorovaikutus, niin se on se tärkein säätelyelementti. Ja nyt sitten, jos se vuorovaikutus esimerkiksi opettajan kanssa katkeilee tarpeettomasti ja ennakoimattomasti sen takia, kun siihen tulee tavallaan ne laitteet vähän niin kuin väliin myös niin kuin opetuksessa. Että tavallaan, että jos miettii niin kuin opetustilanteessa, se myös se vuorovaikutustilanne on se on niin kuin se infrastruktuuri, johon ne tekniikat pitäisi saada laitettua, mutta sitten se digilaite onkin helposti semmoinen, että se tulee myös siihen vuorovaikutussuhteeseen väliin. Ja taas tutkimuksissa tiedetään, että tämmöinen ennakoimattomasti katkeileva vuorovaikutus on semmoinen, että se häiritsee sitä itsesäätelyn kehittymistä. Ja sitten taas riittävän ennakoitava vuorovaikutus tukee itsesäätelyn kehittymistä. Ja sitten jos meillä on lapsi, jolla on ehkä tuen tarvetta niin kuin siinä itsesäätelytaitojen kehittymisessä ja sekä sitten siellä koulussa myös on se tilanne, että se katkeilee ja on semmoista niin kuin niin kuin tavallaan tahattomasti levotonta niin kuin se vuorovaikutuskonteksti jotenkin, niin se voi olla myös sellainen asia, että sit siitä ei saa tavallaan irti niin kuin siitä opettajan ammattitaidosta myöskään niin kuin sellaista, missä voitaisiin niin kuin auttaa. Joo, se on juuri näin, että se katkelevuus, kyllä se niin kuin huomaa itse tuolla luokkatilanteessa, niin kyllä se haittaa. Nimenomaan haluaisin se intensiivi jakson siihen uuden asian opettamiseen, mutta monet asiat sitä just tekee tätä katkeilua. Ja, ja lapset on musta tottunut siihen nimenomaan, että koko aikaa niin kuin pienissä osissa, hirveän pienissä osissa, se on niin pirstaleista sit se tieto, että sitten taas sen kokoaminen yhdessä kokonaisuudeksi on aika vaativa, mitä pienempi lapsi on, niin sitä hankalampaa tietenkin. Et siinä on tämmöisiä monenlaisia pedagogisia haasteita.
Joo. Sen verran vielä tästä kysyisin, että onko se nyt esimerkiksi, näkyykö se itsesäätelytaitojen heikentyminen myöskin siinä, että kun jotkut oppilaat häiritsee tunnilla ja heitä pitää ohjata, että hei nyt istu paikallasi ja keskity ja muuta, niin onko se myöskin tätä, että kun se itsesäätelytaito on kehittynyt, niin ei niin kuin jaksata olla siellä tunnilla ja sitten tulee niitä keskeytyksiä, sitten siitä tulee tämä, mitä kerroit, niin... Joo, se on yksi tämmöinen niin kuin piirre, että mikä juuri tämä tarkkaavuuden ja keskittymiskyvyn säätely on yksi osa tavallaan sitä, että se itse säätely on aika laaja, laaja käsite, johon liittyy paljon myös ihan temperamenttitekijöitä ja muuta, mutta se tiedetään myös, että sitä itsesäätelyä nimenomaan voidaan tukea, että se ei ole semmoinen niin kuin asia, että syntyy jonkun tietyn itsesäätelykapasiteetin kanssa ja sitten se on niin kuin siinä, vaan se on nimenomaan semmoinen asia, jonka tukeminen on ja kehittäminen on mahdollista, mutta se kehittäminen ja tukeminen tapahtuu vuorovaikutussuhteessa. Ei meillä ole mitään muuta niin tehokasta välinettä siihen itsesäätelytaitojen tukemiseen kuin välitä vuorovaikutus. Aivan. Eli kahdeimisen vanhemman ja lapsen välillä ja kouluyhteisössä näin. Ja jos se kännykkä vie aina sen huomioon, että mä olenkin vuorovaikutussuhteessa vaan sen kanssa, silloin niitä tilanteita ei ole tarpeeksi ja silloin se itsesäätelytaito ei kehity ja silloin tulee häirintää tunnilla ja silloin... Just näin. Tätä kaikkea. Näin. Hyvä. Semmoisen tämmöinen luonteva vuorovaikutus, katsotaan silmiin ja ollaan keskusteluyhteydessä, niin se tuntuu sitten luonnottomalta. Et on totuttu sitten, että kännykän katselu on semmoinen, mikä on se peruselementti. Ja sitten ihmisen kohtaaminen on vähän vaikeampaa ja haastavampaa. Mä luokassa... Mä olen muutaman vuoden jo olettanut ja odottanut, että katsotaan silmiin aina kun keskustellaan. Ja se on ollut ihan opetettava asia. Joo, ja varmasti yksi tärkeä asia, millä sitä itsesäätelytaitoa voidaan kehittää, että opetellaan katsomaan silmiin. Joo, siis se tiedetään, että katsekontakti on yksi tämmöinen ihan aivojen kannalta välttämätön ärsyke. Niin kuin, että se on silloin tieto menee perille ja pystyy sitten säätelemään. Joo. Hyvä. No sitten on tämä iänikuinen ryhmäkokokeskustelu. Monet... Opettajat toivovat sitä, että voitaisiin päästä pienempiin ryhmäkokoihin, niin pystyttäisiin oppilaita ohjaamaan paremmin. Mutta meillä on kuitenkin Suomessa OECD-maiden, kun muihin OECD-maihin vertaa, niin meillä on kuitenkin pienemmät ryhmäkoot. Että meillä on keskimäärin 19,9 oppilaan ryhmät ja se on pysynyt vuosituhannen alusta saakka suurin piirtein samana. Niin minkä takia tämä ryhmäkoko ei ole enää riittävä? Tosiaan OECD-maissa se on korkeampi ja meillä on noin 20, niin... Miksei se riitä? Johtuuko se juurikin siitä, että oppilaat eivät enää pysty säätelemään itseisiään? Me muistetaan kaikki niitä keskusteluita, kun oli 40 oppilasta luokassa ja 30 ja ei ollut mitään ongelmaa, mutta miksi nyt ei 20 riitä? Joo, just tämä eriytyvä. Mä sanon, että just että inkluusia ei ole mikään semmoinen asia, mutta siellä vaan on niin kovasti näitä tukea tarvitsevia samanaikaisesti, että joo, opettajan homma on se, että eriytetään siellä luokan sisällä erilaiset ryhmiin, jotta se informaatio tulee kaikille saaduksi ja pääsevät hommiin. Et siinä on niin kuin enemmän työtä mitä aikaisemmin, mutta en mä sano, että opettaja tarvitsee mitään hirveän isoa määrää koulunkäynnin ohjaisien ympärille. Sekin sitten pirstaloituu se asia, mutta siinä vaatii niin kuin suunnittelu enemmän aikaa. Joo. Eli mieluummin, sanoisitko niin, että mieluummin pienempi luokkakoko kuin se, että olisi just esimerkiksi niitä koulukäyden ohjaajia niillä. Että näkisit, että se olisi tärkeämpi. Mutta tämähän on, että nyt ei auta valittaa, että lapsi on liikaa, kun meillä on nämä syntyvät pienet. Niin. Kohta niitä on aika pienet luokat kyllä. Mutta toteutuu muuten. Niin. Entä Vilhelmiina, mitä sä mietit tästä luokakoosta, kun olet nyt päässyt jo opettamaankin, niin miltä se noin 20 tuntuu? Paljon tuntuu, että kyllä noissa niin kuin hajontaa ja vaihtelua on, että on niin kyllä nähnyt 15 oppilaan luokkeja ja 30 oppilaan, vaikka ykkösluokkiakin, ja totta kai se 20 on se keskimääräinen, mutta se mikä näkyy luokissa, vähän luokassa kuin luokassa, että sitä aikuista tarvitaan ihan hirveästi, että joskus ihan on aikuista vaan siihen, että joku olisi siinä vieressä ja hiukan ohjassa toimintaa tai ylipäätään aikuisen kanssa haluaisi keskustella ja kertoa kauheasti kaikkia asioita ja takaisin sitten on myös näissä niin kuin oppimisessa, kuten vaikka lukutaidossa ja matikassa ja tällaisessa, mutta ylipäätään se aikuisen tarve on mun mielestä semmoinen, mikä näkyy ja sitten jos siellä on vaikka itsekseen 25 oppilaan kanssa, niin kyllä siinä sitten vähän semmoinen riittämättömyyden tunne meinaa ajoittain tulla. Entäs Linnea?
Ja mä huomaan, että mulla ei ole ehkä niin täsmällistä kommenttia just tähän ryhmän koko asian sinänsä, muuta kuin että toki se on mielekästä, että ne on niin kuin järkevän kokoisia, mutta samaa mä oon ajatellut, että se ei välttämättä ole aina niin kuin, tai että taas kerran se ei ole se yksi helppo ratkaisu, että meillä on vaan pienet ryhmät. Ja sitä mä oon miettinyt aika paljon, että miten koulut on osa tätä yhteiskuntaa, että tavallaan että se, että jos koko muu maailma on aika levotonta, humppaa ja koulu on niinku osa sitä maailmaa, niin tavallaan sitten se, että voiko se vaan jotenkin myös vähän heijastella niinku sitten sitä tilannetta. Me jotenkin, että miten kaikki saisi niinku jotenkin läpi leikaten yhteiskunnassa ymmärrettyä sen, että tavallaan sitä välitöntä vuorovaikutusta pitää niinku priorisoida niihin rakenteisiin. Ja tavallaan, että jos se lapsen elämä muutenkin olisi sitten vähän niinku jotenkin sellaista rauhallisempaa ja paremman säädeltyä, niin sitten jotenkin se 20 oppilasta ryhmässä ei olisi niin iso ongelma. Sitten on tietty myös tämä inkluusio. Asia, jossa mä niin kun, en ota siihenkään nyt tässä puutteellisella tiedolla kantaa muuten, mutta että se, että tavallaan se lasten niin kun yksilölliset tarpeet, niin ne on tietty välttämätöntä niin kun huomioida, mutta sitten myös esimerkiksi tämmöinen asia kuin resilienssi, niin, eli tämmöinen sitkeys tai vastustuskyky niin kun erilaisia vastoinkäymisiä kohtaan ja muuta, niin jotenkin haluaisin kiinnittää myös huomioon siihen, että sekään ei ole niin kun yksilön ominaisuus pelkästään, vaan se liittyy myös siihen, että millainen se ympäristö on, että mitä asioita se lapsi pystyy siitä ympäristöstä hyödyntämään. Yeah. Et monta kertaa näissä keskusteluissa mennään musta, niin kun pysytään liian paljon vain siinä yksilötasolla tai ehkä maksimissaan perhetasolla sillä lailla, että mikä on just, ne on tärkeitä tasoja, mutta se, että me kaikki toimitaan sitten siellä laajemmassa kontekstissa ja jotenkin se, että mitä se koululuokkakin heijastelee. Ja että ratkaisut näihin kaikkiin koulussa ilmeneviin asioihin ei ole välttämättä koulun ratkaisuja. Joo, vaan saa sanoa tuohon resilienssiin. Niin siinä just, että se on totta, että me ollaan sosiaalisia, meidän pitäisi ryhmässä kasvaa ja kehittää niitä taitoja. Ja tämäkin just, että ei heti, jos on hirveän pieni ryhmä ja kauheasti aikuisia ympärillä, niin se varmaan ei ole se asia, mihin pyritään, että napsauttamalla sormia välittömästi palvelu toimii, vaan just sitä sitkeyttä ja yrittäjällisyyttä ja tällaisia asioita, niin harjoitetaan. Joo, sitten lyhyesti tuohon tuen tarpeeseen, eli todellakin niin oppilaiden tuen tarve tuntuu olevan jatkuvassa kasvussa ja erityistä tai tehostettua tukea saa jo tällä hetkellä noin neljännes oppilaasta, eli se on kasvanut sieltä vuosituhannen alun 5% voimakkaasti. Onko nämä samat syyt, mitä me ollaan tässä keskusteltu just tästä itsesäätelyn heikentyminen ja se, että se erilaista tuen tarvetta ilmenee, niin onko se syy vai mistä se johtuu, että se tuen tarve on niin paljon kasvanut ja miten se vaikuttaa sinne oppimistuloksiin ja ylipäätään sinne koulun arkeen? Kuka haluaa? No mä voin sanoa muutama asia nyt. Nyt mulla ääni kun kestä, niin ei mene. Vähän voin ajatella näinkin, että välillä tuntuu, että diagnoosin saaminen on niin kuin semmoinen, mitä nyt jokainen haluaa jonkunnäköisen diagnoosin. Ja mä tiedän sitten, että rauhoittaako se, mitä viekö asioita eteenpäin. No ihan hyvä tietenkin, että asioita otetaan ja puututaan. Mutta ettei siinä kävisi niin, että sitten voidaan olla tumput suoraan, että mulla on sellainen diagnoosi, niin sitten mä en, niin kuin, en mun tarvitse sitä kärsivällisyyttä. Niin, ehkä ei ponnistella sitä just niin paljon paata, mutta kun mulla on tämä, niin en voikaan. Joo, että silloin se on vaarallinen asia. Muuten, jos siihen sitten saa tarvittavat avut, niin sehän on upea juttu ja se vie asioita eteenpäin ja ihmistä eteenpäin. Mutta tämmöinen sitkeys on semmoinen asia ja perusasioiden oppiminen on ihan ehdottoman tärkeää. Ja se on semmoinen asia, mihin koulussa on kyllä, välillä tulee semmoinen olo, että onko meillä liian kiire ja minne meillä on kiire. Mm-hmm. Että mun mielestä oppimisrauhaa perusasioihin, jopa kertaamiseen, ne on ihan semmoisia, koska ne kun menee hyvin ja ne opitaan, niin sehän vaikuttaa syrjäytymiseen ja siinä on hyvin monet syyt sitten, mitkä suojaa lasta. Mutta siis tämmöinen opetussuunnitelma antaa meille siellä ohjeita ja vinkkejä rauhalliseen oppimistilanteeseen ja tällaisiin, mutta monta kertaa tulee sellainen kiire ja tätä ja sitten sanoo, että, niin, että mitä tästä opittiin nyt. Et paljon tapahtui kaikki, mutta mikä se asia, mitä mä opetin ja opin. Aivan.
Entä Vilhelmiina, mitä sinulla tulee tästä mieleen? Mennäänkö seuraavaksi keskustelemaan tuosta lukutaidosta? Koitetaan perehtyä siihen sitten syvemmin, mutta mitä tuleeko sinulla tästä, että miksi tuen tarve vaan kasvaa ja miten se vaikuttaa siellä koulussa? No ehkä vielä vähän niin kuin noihin diagnoosiasioihin, niitä kun paljon niin. lapset saavat, niin varmaan usein se vaan vähän tuntuu olevan, että edellytys, että niin kuin sitä tukea ja sellaista lisäystä saa sitten siinä vaiheessa, kun on se diagnoosi, mikä sitten ehkä on semmoinen, että olisi jotenkin hyvä asia, että sitä tukea saisi muutenkin, jotenkin pystyttäisiin sitä niin kuin tarjoamaan siellä kouluissa. Mutta se, että minkä takia niin kuin se 25% kun saa tehostettua täytystä tukea, niin se on kyllä valtavan iso prosentti. Et sitä nyt on noissa opinnoissakin pohdittu, että missä se niin kuin tulee, että onko se jotenkin se koulu niin kuin ympäristö, että onko siellä joku semmoista, mikä sitten tekee sellaista, että, niin kuin, että lasten on siellä vaikea niin kuin keskittyä ja pärjätä, vai niin kuin mistä tavallaan se niin kuin asia on lähtöisin. Mutta kyllä tuen tarvetta on ja se näkyy paljon, hyvinkin monella tavalla. Joo. Joo. Entä sitten Linnea, mitä sä ajattelet tästä? Ja voiko olla niin, että tämä neljäsosa on noussut tuen tarpeisten määrä? Niin voiko ollakin isosti kysymys vaan siitä, että se itsesäätelytaito ei ole kehittynyt? Kyllä mä ajattelen näin, että jos nyt oikein haluaa yksinkertaista, niin on niin kuin mahdollista, että näin on. Ja just se, että nämä meidän kasvuympäristöt, koulu, mutta myös muut ihmisten kasvuympäristöt on niin kuin tällä hetkellä semmoisia, että siellä ei ole riittävästi niitä elementtejä, mitkä tukee sitä itsesäätelyä. Ja sitten tavallaan tulee enemmän kuin olisi tarpeellista, niin niitä ihmisiä, joilla on sitten vaikeuksia sen itsesäätelyn ja oman toiminnanohjauksen kanssa. Mutta mä ehkä nostaisin tähän sitten vielä nämä stressinsäätelyjärjestelmät, koska mä ajattelen, että tavallaan tässä tuen tarpeessa, varsinkin sitten kun mennään ylempiin koulutusasteisiin ja kouluasteisiin ylipäänsä, niin tavallaan mä näen siinä vähän kaksi ryhmää, että yksi porukka on ehkä semmoinen, joka ei ole niin kuin joutunut tai tottunut tarpeeksi ponnistelemaan, jolloin se stressinsäätelyjärjestelmä ei ole saanut tarpeeksi niin kuin oikeanlaista harjoitusta. Eli stressinsäätelyjärjestelmä on vähän niin kuin hauis, sitä pitää vähän niin kuin treenata sopivalla tavalla. Ja sitten jos ei, niin kuin, ne aivot ei totu siihen ponnisteluun tai semmoiseen niin kuin, myös niihin stressaaviin kokemuksiin ja niistä selviytymiseen, sitten se tavallaan se resilienssi jää niin kuin heikoksi. No sitten meillä on toisessa päässä ne lapset, joille kasaantuu ihan valtavasti, ihan liikaa sitä kuormitusta ja stressiä. Ja esimerkiksi nyt ajankohtaisessa keskustelussa on ollut vaikka lapsiperheköyhyyden lisääntyminen. Tiedetään, että köyhyys perheessä aiheuttaa lapselle tämmöistä toksista stressiä, eli terveydelle haitallista stressiä. Ja sitten erityisesti näiden kuormitustekijöiden kasaantuminen on osalla lapsista sitten. Että he todella niin kuin, joutuu ponnistelemaan liikaa niin, että se kaatuu se systeemi sen takia. Eli tässäkin on tavallaan tämmöistä polarisaatioa, että niitä tuon tarvitsijoita on vähän niin kuin ne ei ole kaikki samanlaisia. Eli toisilla on ollut aivan liikaa stressiä elämässä elinolosuhteista riippuen. Joo. Ja toisilla ovat kasvaneet niin sanotusti pumpulissa, eikä ole kauheasti mitään tarvinnut oltaan, vaan voitu pelata ja olla puhelimella. Ja isi ja äiti on kurlingannut kaikki jutut ja sitten kun on ongelma, niin sitten. Joo. Eli on tavallaan polarisaatiota myöskin tässä mielessä. Ja tosiaan tuossa jäi sanomatta, että tosiaan niin on jännää, että kun me ollaan aikaisemmin 2000-luvun alussa aina oltu iloisia siitä, että meidän PISassa ei näe kotitaustan erot, mutta nythän tosiaan kahdessa viime mittauksessa ne sosioekonominen tausta on tullut ensi kertaa näkyvimme oppimistuloksissa, ja tämä on todellakin kyllä asia, mihin pitää kiinnittää huomiota esimerkiksi tämän toksisen stressin näkökulmasta, minkä toit äsken esille. Ja musta on ihan yksi keskeisimmistä tuloksista koko tässä PISA-asiassa, nimenomaan suomalaisessa koulujärjestelmässä, juuri tämä kotitaustan niin kuin näkyvinen kielteisessä mielessä. Se on musta esiin. Se, mistä pitäisi tulla ne otsikot. Ja kun sitä ei ollut ennen. Kun me oltiin niin kuin ylpeitä siitä, että meillä ei sitten näy, että meillä kaikki saa kaikilla yhtä hyvää, niin nyt ei ole enää. Ja se on niin kuin, se pitäisi olla se pääotsikko. Aivan. Se on jännä, sitä ei ole kyllä mitenkään huomioitu näin. Joo, mä kävin läpi ne PISA-tulokset ja itse asiassa yhteen toiseen tilaisuuteen. Ja tämä oli semmoinen, joka pisti todella silmään. Joo, hyvä. Mutta hei, mennään nyt vielä siihen lukutaitoon, mikä on tosiaan keskeinen oppimiselle ja koko myöhemmälle elämälle. Ja tosiaan yksi syy on tietenkin varmaan se, että lasten ja nuorten lukeminen on vähentynyt. Ja on tietenkin selvää, että lukutaito ei kehity, jos et lue. Ja mä tuossa sain tuolta opetushallituksesta noita lukemia, niin 80-luvun lopulla nuoret luki noin 50 minuuttia päivässä, mutta nyt 2020-luvulla enää 17 minuuttia. Eli miten me ensiskin saataisiin ne lapset ja nuoret lukemaan? Pitäisikö siellä antaa lukuläksyä joka päivä?
äidinkielessä on niin paljon sisältöjä, että onko siellä sitä peruslukemista tarpeeksi, pitäisikö olla jotain lukuvälitunteja, onko meillä tarpeeksi aikaa lukutaidon opetteluun ja harjoitteluun siellä OPSEissa, onko jotain uudenlaista pedagogiikkaa, mitä tarvittaisiin, tarvitaanko me jotain sellaisia tsekkauspisteitä, että voitaisiin katsoa, että onko nyt tarpeeksi hyvä taito, että voit päästä eteenpäin. Et mitä Eeva-Maija, sä oot juurikin tähän perehtynyt, niin anna nyt tulla. Ei. Joo, tässäkin taas monta asiaa, mutta me sanotaan näin, että lapsen lukuinnon herättämisen niin tärkeä asia olisi se, että hän saisi valita lukea luettavansa. Siitä lähtisi liikkeelle, että ei anneta nyt tämä kaunokirjallisuuden teos on hyvin tärkeä ja luettamään. Ja se pitää lukea loppuun saakka, että jos sua, et ei kiinnosta se alku, niin luet vaan. Että semmoista oli joskus aikaisemmin opetettu, mutta nyt on se just nimenomaan, että siitä säilyy se motivaatio tulisi. Ja tietenkin tähän vaikuttaa myöskin vanhempien malli. Jos kotona ei lueta, niin ei se lukeminen ole mitään sellaista tavallista ja ihmiselle tyypillistä, vaan se on jotain outoa. Ja siinä taas on opettelu, että miten kirja tehdään kiinnostavaksi. Ja mitä tässä ajatellaan erilaista pedagogiikkaa, niin ei mitään sirkustemppuja, vaan juuri tämä, että voitaisiin niin kuin esitellä kylläkin erilaisia kirjoja. Ja nyt on ihanasti ruvettu tekemään kirjoja noille pojille, jotka oli semmoinen murheellinen asia, että ne ei lukenut, niin nyt on heidätkin huomioitu. Ja se on mun mielestä tosi hieno asia. Ja lukemista sopivassa määrin, että mun mielestä ihan hirveän hyvä olisi semmoinen lukutunti joka viikko kouluissa. Ja nimenomaan lukutunti, ettei mikään 5-10 minuuttia, koska siinä tulee taas tämä pätkittäisyys ja pistävyys. Kun sä otat kirjan, sä syvennyt, sä otat hyvän paikan, nautit siitä, että siitä tulee sellainen positiivinen kokemus. Se tekee hyvää aivoille ja kaikille emotionaalisesti. Että semmoinen, sitten kasvatettaisiin sellaista, niin kuin, että tulisi sinne olla, että nyt oikein odotetaan sitä lukemista. Mitäs muuta siinä oli? Mitä sä ajattelet, että miten saadaan? Erittäin tärkeä just tämä mielinen lukeminen ja tavallaan omalla tasolla niin kuin sopivaa lukemista. Ja muuten tuota lukuintoisia mä oon paljon miettinyt, kun no vaikka tuossa eräiden kolmasluokkalaisten kanssa olin kirjastossa, siellä oli semmoisia poikia, jotka oli lukeneet ihan valtavasti kaikkea. Sitten sanoit, että heille ei kelpaa mikään alle 200-sivuinen kirja, että he haluaa niinku haasteita ja he on lukeneet jo kohta kaiken. Sitten oikeasti kun miettii taas niinku tilastojen valossa, niin todennäköisesti vaikka kun katsoo 7-luokalla, niin eihän he välttämättä enää lue paljon mitään. Et jotakin siinä tavalla se lukuinto vielä ehkä on siinä 1-2-3, mutta sitten niinku jotain tapahtuu. Et jotenkin sitä olisi hirveän hyvä niinku pystyä siellä estämään. Et pitää jotenkin sitä lukuläksyä ja lukemista niin myöskin ehkä sen 1-2 jälkeenkin, että se jatkuu niin kuin läpi sen koko alakoulun. Ja jotenkin se lukuläksy, kyllähän lukuläksyjä annetaan, mutta jotenkin sitten huolehtii siitä, että niitä myöskin luetaan ja innostetaan lukemaan niitä. Ja ihan siis kyllä toi lukutuntikäytäntö voisi olla, miksei koko peruskoulunkin ajan käytössä. Että oikeasti olisi se hetki, että otat sen kirjan rauhassa käteen ja otat mukavan paikan ja että se on semmoinen mukava asia, eikä semmoinen pakko. Että jotenkin jossain kohti siitä tulee monille oppilaille semmoinen pakkoasia jostain syystä. Joo. Entä Linnea, minkä takia digi on koukuttavampaa aivoille kuin kirja? Niin, se itse asiassa mä just ajattelen, että mä katson tätä just siitä näkökulmasta, että niitä kilpailevia toimintoja on niinku liikaa. Että tavallaan se semmoinen nopean palkinnon, nopean tempon tekeminen vaan vie helpommin voiton siitä hitaammasta lukemisesta, pitkän tekstin prosessoinnista, vaikka se olisi ihan niin kuin mielenkiintoistakin ja kivaakin, mutta se, niin kuin se kaappaa siis, näitähän on niin kuin valtavasti taloudellista ja älyllistä kapasiteettia käytetään siihen, että nämä digialustat saadaan niin kuin mahdollisimman koukuttaviksi. Ja siellä on valtavat resurssit niin kuin maailmassa
kulutetaan siihen, että miten vaan ne saisi mahdollisimman koukuttaviksi. Ja sitten tämmöinen niin kuin nopea palkinto, nopea selailu, siis sitähän tekee aikuisetkin nykyään paljon, mutta aikuisten aivoissa on vaan semmoinen etu, että ne on ehkä saanut kasvaa alun perin rauhassa ja ne on vaikka oppinut siihen, että se lukeminenkin on ihan mieluisaa tekemistä. Mm. Mutta sitten jos se tulee se kilpaileva riippuvuutta, tai tämmöinen, ei nyt riippuvuutta aiheuttava, mutta semmoinen niin kuin nopeamman palkinnon tekeminen siihen niin kuin niihin kehittyviin aivoihin, ne ei ehdi oppimaan, ne ei ehdi saamaan siitä lukemisesta sitä palkintoa. Ja vaikka ne kirjat olisi ihan kiinnostavia, ne tarinat ihan hauskoja, niin se on vaan tekemisenä jotenkin semmoista, että se pitkäjänteisyys ei ikinä ehdi niin kuin syttyä siihen, kun nämä tämmöiset nopean tempon jutut on vaan niin vallitsevia. Jotenkin näin mä sen niin kuin näen. Hyvä. Mutta hei, sitten ollaan viimeisen kysymyksen äärellä. Mä pyytäisin, että te vielä tiivistäisitte, että mitä meidän pitäisi tehdä toisin tai muuttaa, jotta me saadaan se lukutaito ja nämä muut oppimistulokset nousuun. Ja ehkä vielä Vilhelmiinalle se, että saatko sä nyt opettajaopiskelijana niitä oikeita taitoja, kun nämä lapset ja nuoret on nyt vähän erilaisia. Että pitäisikö siellä OKL-puolella muuttaa jotain, jos sä vaikka aloitat. Joo. Ja teille muille ja sulle myöskin, että mitkä ne on ne asiat vielä tiivistettynä. Joo, mä voin aloittaa tästä opettajankoulutuskysymyksestä ja sitten vielä sen muun koonnin, mutta no nyt meillä on kyllä just opettajankoulutukseni OPSI taas vaihtumassa ja uskon, että sinne muutoksia on tulossa just tähän suuntaan, mitä opiskelijat on toivoneet, että kyllä ollaan niin kuin toivomuksia aktiivisesti esitetty. Ja ehkä jos mitään lukutaidon opetukseen, niin siihen mun mielestä voisi enemmän käyttää aikaa. Et paljon me käydään sellaisia asioita äidinkielen kursseilla, että miten vaikka jotain draamaa ja kaikkea tämmöistä toiminnallista voitaisiin tehdä. Mutta tarve on kumminkin sille, että saadaan se lukutaito vahvaksi. Ja et siihen voisi mun mielestä käyttää enemmänkin aikaa kuin muutaman yksittäisen niin kuin oppitunnin ja luennon. Ja sitten tietenkin nämä erityispedagogiikka on se, mitä paljon ollaan toivottu, että kun tarvetta on niin paljon sille. Mm. Että pystytään niinku tukemaan eri oppimisen vaikeuksia kokevia oppilaita ja nimenomaan vaikka sitä itsesäätelytaidon ja tunnetaitojen ja vaikka sen sinnikkyyden ja kaiken niinku tämmöisten muidenkin taitojen opetuksia. Että jotenkin sellaista, että miten näitä kaikkia niinku vuorovaikutustaitoja voi opettaa ja et jotenkin sellaista konkretiaa siihen, että miten siellä koulussa pitäisi toimia näissä eri tilanteissa ja mitä voitaisiin tehdä. Paljon on semmoista niin kuin kaikkein toiminnalliseen ja tämmöiseen sen tyyppiseen, niin kuin, siihen kyllä paljon saa niin kuin evätä, että miten sellaista, mutta sitten välillä just se, että saa oikein niin kuin sitä, ihan sitä perusasiaa opetettua. Kuulostaa tosi keskeisiltä asioilta, toivottavasti ne vahvistuu siellä. Juu, ja musta on kyllä, että tästä on keskusteltu. Entä sitten se, haluatko vielä vastata siihen, että mitä ylipäätään ne keinoja, että saadaan oppimistulokset ja lukutaito nousuun, eli mitä pitää tehdä toisin, mitä pitää muuttaa? No ainakin sanoisin, että jotenkin semmoista rauhallisuutta ja kiirettömyyttä kouluun, erityisesti alaluokille. Sitten, no se jotenkin se lukemisen kannustaminen, se lukemisesimerkki, just vaikka sieltä kotoa, että kotonakin luetaan, että kotoakin löytyvä kirjahylly, niin sekin olisi varmasti hirveän tärkeää. Ja minkäs nyt vielä sitten kolmantena tähän? No jotenkin siis semmoinen kriittinen tarkastelu siihen digiin, että milloin sillä on paikkaansa, mitä lisäarvoa sillä saadaan ja milloin se oikeasti on tarkoituksenmukaista. Ja jotenkin semmoinen, että tietty semmoinen niin kuin positiivinen kriittisyys niitä kohtaan, niin uskon, että auttaisi asioita. Hyvä. Entäs Eeva-Maija? Joo, ydinasiat, niiden äärellä oleminen. Ja kun sanoin, että rauhallisuus, että lukustrategiat on semmoiset tietenkin, mitkä auttaa sitä keskeisen asian löytämistä eri teoksista. Mä oon opettanut niitä jo ykköskakkosille, joku nappaa sieltä ja toinen ja vähän enemmän sitten kolmosnelosella. Että näidenkin esittely, että se on mikä salatiede tai joskus kutosella, että täällä on muuten lukustrategiatkin olemassa, että mitä aikaisemmin sen parempi mun mielestä. Ja sitten sanavaraston kasvattaminen, että luetun ymmärtäminen kasvaa myöskin sitä kautta. Niin nämä on tämmöisiä asioita, mitkä niinku ajatellaan, että ne on niinku itsestäänselvyyksiä, mutta mä oon kokenut, että ne pitää ihan opettaa ja huomioida sen takia, että tulee sellainen hyvä kokonaisuus.
Ja sitten tulee myöskin, luetun ymmärtämisen kautta tulee tietenkin käsitys itsestään hyvänä oppijana, että huomaa, että hetkonen tämä olikin niin näin, koska se vastaus on monta kertaa rivien välissä, eikä siinä heti suoraan tarjottimella. Hyvä. Entäs Linnea, mitä meidän pitää tehdä toisin, jotta saadaan oppimistulokset nousuun? No, mulla tulee kaksi tai kolme näkökohtaa tässä mieleen. Eli ensin on tämä polarisaation pysäyttäminen tai estäminen yhteiskunnan eri tahoilla. Ja sen muistaminen ja ymmärtäminen, että lasten toksinen stressi aiheutuu paljon sieltä niin kuin perheestä. Eli tavallaan se vanhempien ja lapsiperheiden niin kuin hyvinvointi ja niiden hyvinvointierojen kaventaminen, niin se... Tämä nyt näin äkkiä sanottuna voi kuulostaa kaukaiselta lukutaitoon liittyen, mutta mä väitän, että PISA-tulokset paranee, kun yhteiskunta on mahdollisimman yhdenvertainen ja näitä tämmöisiä kuiluja ei päästettäisi repeämään ja ne niin kuin aktiivisesti koetettaisiin korjata. Ja tämä liittyy näihin stressinsäätely- ja itsesäätelyasioihin, mistä tässä on ollutkin puhetta. Ja sitten toinen asia on itse asiassa just, mitä Vilhelminäkin sanoi, eli tavallaan sen digimaailman ymmärtäminen niin kuin työkaluna, jonka pitäisi olla alisteista ja toissijasta sille välittömälle vuorovaikutukselle. Et taas kerran ei pelkästään koulussa, vaan ihan yhteiskunnassa laajemmin, niin lasten ja nuorten kasvuympäristöissä ymmärtää se, että se välitön vuorovaikutus on se ykkösasia, mitä ne aivot tarvitsee. Se pitäisi olla niin kuin aina mietitty ja järjestetty. Ja sitten mietitään, että mitä työkaluja ehkä muuta. Ettei käy niin kuin vahingossa niin, että ne työkalut tavallaan valtaa sen ajan ja alan ja sitten aikuisetkin niin kuin on niiden orjia ikään kuin. Eli tavallaan ihan semmoinen tietoinen ajattelu ja semmoinen strategiaan perustuva niin kuin suunnittelu sille, että tämä on nyt se, mitä ne tarvii ne aivot. Se täytyy löytyä sieltä kasvuympäristöstä ja sitten kaikki muu on niin kuin plussa. Aivan. Mä ajattelen myös näin, että me on digiloikattu niin kovasti, että menty niin huimiin hyppyi. Meillä on jäänyt ne tärkeät asiat huomioimatta kiireessä. Mutta hei, kiitos teille ihanasta keskustelusta. Oltaisiin voitu keskustella vaikka koko loppuilta, mutta tosiaan Eeva-Maija Niinistö, Linnea Karlsson ja Vilhelmina Saharinen, kiitos tosi paljon. Ja kiitoksia katselijoille ja kuuntelijoille ja oikein hyvää kevättä teille kaikille.